Me ollaan nyt täällä Assembluilla ja meillä on pelikasvattajien tämmönen ryhmittymä, vai mitä tämä pitäisi sanoa oikein? Pelikasvattajien verkosto. Ja mitä te käytännössä siis teette? Me ollaan täällä keskustelemassa pelaamisesta ja pelikasvatuksesta, vähän rikkomassa ennakkoluuloja tavallaan pelivalistuksen ympäriltä ja sitten toisaalta pelaamisen ympäriltä. Ja mitkä on teidän roolit tässä kyseessä pelikasvattajat jutussa? No, pelikasvattajien verkosto on sellainen avoin ammattilaisten verkosto ja toimii aika lailla vapaaehtoispohjalta. Mä tulin tässä ottaneeksi tämän veton vastuun täällä, joten mä nyt vähän niin kuin päsmeröin ympärissä kaikenlaista. Mutta mitä me pelikasvattajana tehdään ja mitkä meidän roolit on siinä, niin Inka tekee enemmän järjestökentällä työtä. Meikäläinen taas tutkii pelikasvatusta ja sitä kautta molemmat valistetaan ihmisiä, vanhempia pelaajia pelaamisen eri puolista. Aika hyvin kiteytettynä, eli tosiaan pelikasvattajien verkosto on tosi moniammatillinen. Meillä on hyvin eri näkökulmista toimivia ihmisiä. Siellä on myös paljon pelaajia ja tavoitteena on tavallaan tuoda erilaisia näkökulmia siihen samaan keskustelupöytään ja löytää yhteisiä tapoja käsitellä sitä pelaamista ja sitten myös mahdollisesti esimerkiksi vanhempien sellaista huolta lasten ja nuorten pelaamisesta. Mä en yleensä tykkää lähteä ongelmien kautta liikkeestä pelaamisessa, mutta mitkä on niin tämän hetken niitä ongelmia tietyllä tavalla, mitä joutuu kohtaamaan, varsinkin jos on niin tosi nuoria pelaajia? No ehkä semmoinen, mihin olisi syytä kiinnittää huomiota, on esimerkiksi mikromaksut ja tavallaan tämä uusi niin kuin rahan erilainen tuleminen mobiilipelien kautta ja siihen, että miten rahaa käytetään. Ja tietenkin sitten se iänikuinen ajankäyttö siitä, että tuleeko muut hommat hoidettua sitten vai meneekö kaikki aika pelaamiseen. Mutta tietenkin niin kauan kuin se pelaaminen tuo enemmän positiivisia asioita elämään, niin ihan loistava juttu. Joo, tässä aika hyvin tosiaan summattiinkin nämä, että tosiaan raha ja aika on ehkä ne niin kuin sellaiset kaikkein keskeisimmät. Perinteisesti ihan pelihuolissa on keskitytty aika lailla niihin ikärajoihin ja tavallaan siihen väkivaltaisuuteen ja tällaiseen, mutta mun mielestä niin kauan kun ei puhuta niistä ihan perheen pienimmistä pelaajista, niin pitäisi keskittyä huomattavasti enemmän tällaisiin niin kuin, enemmän ehkä konkreettisempiin käytännön juttuihin, eli elämänhallintaan ja rahan käyttöön. Mitäs sitten nämä jutut, kun on nyt ollut otsikoissa ainakin uhkapelaamiseen liittyen, eli kun on pystytty kiertämään vähän tätä, että alle 18-vuotiaitakin ihmisiä on voitu saada uhkapelaamiseen mukaan, kun on käytetty erilaisia pelissä olevia skinejä tai tämän tyyppisiä, niin onko mitään, mitä tämmöiseen voi puuttua? No, tämä on tietenkin niin kuin loistava esimerkki siitä, miten esimerkiksi lainsäädäntö laahaa tekniikan etenemisen perässä ja tulee uudenlaisia ilmiöitä, joihin ei oikein päästä niin kuin tarttumaan. Ja tällä hetkellä se tilanne on vähän sellainen. Et tietenkin niin kuin se, että tärkeää, että perheessä käydään se keskustelu siitä rahan käytöstä ja ihan perusjutut, että vanhemmat suojaa omat luottokorttitietonsa ja muut tämän tyyppiset asiat. Mutta tämä on hyvä paikka keskustella esimerkiksi rahan käytöstä ja talouden hallinnasta silloin kun nämä asiat tulevat eteen. Joo, tässä jää vähän tänne P-saadien rooli. Ja tosiaan nythän tämä Valven uusi linjaus tästä skinibettauksesta teki aika lailla aika hyvin tuhoja tässä skinibettauskentässä. Eli se on todennäköisesti vähentänyt myös meidän hommia. Mutta tosiaan hyvin tämä kuvaa tavallaan just sellaista, että monet semmoiset jutut, mitä välttämättä vanhemmille esimerkiksi ensimmäisenä tuu mieleen, kun ajatellaan niin kuin pelaamista, niin meillä syntyy jatkuvasti tällaisia uudenlaisia juttuja. Oli se vedonlyönti, oli se skinin ruletteja, mitä hyvänsä. Todennäköisesti nyt kun tämä saadaan päättymään enemmän tai vähemmän, niin jonkun ajan kuluttua syntyy jotain uutta. Että onhan aina vähän semmoista kilpajuoksua sen kanssa, että miten, niin kuin, mitä kehittäjät saa kehitettyä ja mitä valistaa, että ehtii vanhempia valistaa. Otetaan tällä kertaa susta, niin ei tarvitse vaan peesailla. Eli miten pelaaminen ylipäätänsä kehittää? Onko se kehittävää toimintaa samalla tavalla kuin vaikka urheilu tai taiteesta nauttiminen tai mitä tahansa muuta? No joo, siis muista pelaamisen, mikä aika usein unohdetaan keskustelussa. Pelaamisen musta kaikkein parasta on se, että se on hauskaa. Ja hauskat asiat tekee hyvää ihmisille. Eli tavallaan monesti kun me ruvetaan puhumaan pelaamisesta, niin me puhutaan siitä joko siitä huolinäkökulmasta tai sitten puhutaan siitä nimenomaan hyvin konkreettisten hyötyjen kautta. Mutta silloin me helposti unohdetaan se, että pelaaminen on tavallaan itsessään tosi arvokasta. Että eihän me, niinku, kun me puhutaan vaikka kirjallisuudesta, ei me puhuta pelkästään siitä, että nämä oppikirjat on tosi hyödyllisiä, vaan huomataan tavallaan se, että on hyvä ylipäänsä lukea erilaisia kirjoja. Pelaamis mun mielestä sama juttu. Tietenkin sen lisäksi, että se parantaa tällaista henkistä hyvinvointia monilla. Se on monille hirveän tärkeä sosiaalinen kanava. Niin sen lisäksi tietenkin tällaiset jutut, kun esimerkiksi
reaktionopeus, englanninkielen oppiminen on varmaan sellaisia, mitä usein nostetaan esiin, silmä ja käden koordinaatio myöskin. Mutta kyllä mä ehdottomasti eniten pelaamisen hyödyksi nostasin sen, että se saa ihmiset tuntemaan olonsa hyviksi ja se viihdyttää ja rentouttaa. Joo, ja sitten kasvatuksellisesta näkökulmasta se, mikä keskustelusta usein unohtuu, on se, että pelit on myös valtava kasvatuksellinen voimavara. Että tavallaan sellainen vanhempi, joka ymmärtää pelaamista ja tuntee pelejä, niin se on ihan loistava mahdollisuus istua rauhassa vierekkäin, pelata yhdessä, keskustella niistä erilaisista teemoista. Siellä nousee usein paljon erilaisia esimerkiksi moraalisia kysymyksiä, oikein tekemisen kysymyksiä, joista on hyvä keskustella siinä samassa sen lapsen kanssa. Tai joku Pokemon Go, joka kanssa voi lähteä tuonne liikenteeseen ja käydä samalla vaikka niitä liikennesääntöjä ja seurata, että miten se lapsi liikkuu ympäristössä silloin, kun sillä on puhelin, että tarviiko siihen niin kuin puuttua ja tämän tyyppisiä. Ja se on ihan loistavaa yhdessä tekemistä myös niin kuin vanhemman ja lapsen kanssa. Ja ehdottomasti sen takia suosittelen katsomaan sitä. Sen lisäksi, että totta kai on tärkeää, että kasvatuksellisesti otetaan huomioon myös ne tietyt riskit esimerkiksi ajan käytössä, mutta että myös nähtäisiin enemmän voimavarana siihen niin kuin vanhemman ja lapsen niin kanssakäymiseen. Pitäisikö kilpapelaaminen ottaa oppiaineeksi kouluissa? Mä oon käsittänyt, että joissakin tätä on jopa yritettykin, vaikkapa esimerkiksi urheilun rinnalle tai ihan omaksi oppiaineeksi. Mun mielestä ei välttämättä laisinkaan huono juttu. Sitä mä en tiedä, onko kilpapelaaminen millainen oppiaine, mutta esimerkiksi tuossa Porvoossa ja Helsingin Arabiassa tämä Praktikum ammattioppilaitos, siellähän on ollut nyt e-sports-linja, jossa siis pelaajille opetetaan paitsi niin kuin e-sportsia, sitä itse pelaamista, niin myös sitä niin kuin itsestään huolehtimista e-sportsin ohella. Eli tavallaan siellä on niin kuin sit käydään kuntosalilla, opetellaan yhdessä pelaamista, yhdessä toimimista, ryhmätyötaitoja ja tällaisia. Mun mielestä, jos me tarjotaan tällaisia palveluja perinteisempien urheilulajien kohdalla, niin musta ei ole mitään varsinaista syytä, minkä takia e-sportsin kohdalla ei ole sama juttu. Joo, ja tietenkin, että jos ihan pelkästään mietitään sitä, että miten valtava pelikulttuurin merkitys nykyisessä yhteiskunnassa on ja miten iso ilmiö se, niin on se tärkeää, että myös on se sitten e-sport tai miten tahansa, niin se, että se huomioidaan myös koulutusjärjestelmässä, koska se on niin merkittävä osa lasten ja nuorten elämää. Ja nyt vielä lopuksi, että mitä peliä pelasitte viimeksi, oliko hyvä peli? Mä pelasin tätä CSGOta, jossa mä täällä otan jatkuvasti takkiin satunnaisilta haastajilta, mutta sitkeästi yritän viikonlopun aikana petrata suoritusta. Joo, mulla on se CSGO, otin aika pahasti turpaani, niin tosin mä pelasin siis ensimmäistä kertaa sitä, mutta sitten sen lisäksi on tullut jonkun verran nyt pokemoneita tästä kerättyä. Tässä meidän standilla on itse asiassa aika hyvin. Mä voisin vaikka haastaa sut yhteen peliin. Mä oon huono kyllä tässä, mutta katsotaan miten menee. Yes, kiitoksia haastattelusta. Yes.